No niin. Pistetään tästä vähän YouTubeen vähän pyöräesittelyvideo. Eli tässä olisi 2006 vuosimallin Suzuki SV tonninen S ja vähän näytellään, että mitä kaikkea jännää tähän on laitettu. Ihan ensimmäisenä tässä nyt ainakin on Touring Plexi. Se on laitettu alkuperäisen tilalle. Ei ole vielä mitään hajoakaan, miten se toimii sitten ajossa, kun ei vielä päässyt ajamaan. Niin kahtoissa vähän vähentä sitä tuulta tuossa pään kohdalla. Sitten toinen hommahan on nää. Mitkä perkeleet nää nyt oli? No, kuitenkin. Elikkä nää on otettu ihan tosta tonnisesta Gixxeristä. No vilikulliset etupeilit. Nehän siistin näköiset, sopii hyvin tuohon. Sitten meillä olisi täällä en näkeekö sitä kunnolla, mutta tuonne on laitettu toi etulokasuojan jatke. Tuo tuli alun perin ihan mustana, mutta mä sain sen maalattua sitten kuitenkin saman väriseksi. Sitten tästä löytyy, no koko katteet löytyy tietysti. Sitten on jotakin saa selvää. Koko katteet löytyy. Näkin on uudestaan maalattu, kun niissä vähän oli semmoista pientä naarmua, niin ajattelin sitten, että maalaan ne kokonaan uusiksi. Saa siistimmän näköiset niistä sitten. Sitten löytyy Leo Vincin putket löytyy. Niissäkin on nyt noin DP-killerit, niin ei pidä ihan niin kovaa meteliä. Sitten toinen homma on tää takapää. Täältä löytyy tää kirkas takavalo. Ihan siisti näköinen varsinkin pimeällä. Sitten on tämmöiset vähän erilaiset nuo takavilikut. Sitten on tämä, mikä tämä nyt on, Under Tray. Se löytyy täältä kanssa. Se on Power Bronsilta hommattu. Mitäs muuta kaikkea jännää tässä on? Niin onhan täällä sitten etupuolella kaikkea kivaa kanssa. Eli sitten on tonne niin vaihenäyttö löytyy. Tässä virta päälle niin näkeekin jotakin. Ja siinä on sitten kans toi rajoittimen poistaja. Se on siinä kanssa. Ja sitten niin täällä eessähän on ne siniset ledit. Lediparkit. Nämä on komian näköiset mun mielestä. Sitten onkohan tässä nyt muuta erikoista. Niin no, sitten on nämä LSLn Touring Clip-onit. Ne siihen tuli kans laitettua, niin se ei sitten noi kädet puudu läheskään niin pahasti kuin alkuperäisillä. Sitten on tämmönen yksi jännä homma, mikä kans tuli laitettua, niin en tiedä näkeekö tässä mitään, mutta tossa on tämmönen kiva pikku vipu. Siitä kun painetaan näin, niin tänne tulee valot. Sinne tulee valot, tommoset kivat LED-valot tulee sinne, niin sitä ei tässä nyt kauhean hyvin näe, kun täällä on näin valossa, mutta kuitenkin voi olla, kun pimeässä tai hämärällä ajan, niin ne voi näyttää ihan siistiltä kyllä sitten. Mutta en mä tässä nyt sen kummempaa sitten keksi tässä. Semmonen esittelyvideo. Mä otan vielä vähän tätä kauempaa. Näkee tätä kokonaisuutta sitten. Tämmönen video tässä.